Morjesta, se on Miro Chatbot-gurulta. Mä näytän teille nyt, miten luodaan chatbotti 5 minuutissa. No niin, ja sitten kun ollaan päästy tänne Chatbot-gurun etusivulle ja saatu luotua käyttäjä, niin voidaan siirtyä luomaan botti. Täältä luo personalisoitu chattibotti painikkeesta. Täältä me päästään botin luontityökaluun, jossa me pystytään säätämään bottia ja suunnitella se meidän tarpeita varten. Mä luon tänään tämmösen guru-botin, joka toimii nettisivuilla avustajana, ja tässä kohtaa valitaan botin kieli, jolla esimerkiksi virheviestit ja infoteksti näytetään. Mä otan tosta suomen kielen. Sitten voidaan määrittää aloitusviesti, jolla botti tervehtii asiakasta ensimmäistä kertaa, kun asiakas saapuu sivuille. Yes. Sitten voidaan siirtyä tänne älykkyysvälilehdelle, jossa pystytään säätää, että mistä botti käytännössä oppii, ja säätää myös ohjeistusta sekä kielimallia, jota tämä meidän chatbot käyttää. Eli ensinnäkin laitetaan verkkosivujen linkki. Tämä on tärkeä, koska botti sitten käyttää tätä nettisivua pohjana ja oppii täältä tietoa yrityksestä, jotta pystyy auttaa asiakasta parhaalla mahdollisella tavalla. Sitten voidaan myös ladata erillisiä koulutustiedostoja, jossa voidaan vielä lisätä asioita, joita välttämättä ei täältä nettisivuilta sit botti löydä, ja antaa ekstra tietoa, jotta botti pystyy sitten palvelemaan asiakkaita. Voidaan antaa PDF- tai tekstitiedostona. Sitten botin ohjeistus. Tässä on tärkeää muodostaa selkeät ohjeet botille, että miten hänen kuuluu palvella asiakasta. Ja tässä voi tuoda esille yrityskohtaisia preferenssejä ja luonteen piirteitä, miten botin tulisi käyttäytyä. Ja tässä hyvänä puolena, jos ei ole täysin varma, että miten tämä kannattaa muotoilla, niin meillä on tässä tämmöinen integroitu tekoälyavustaja, joka sitten pystyy tehostamaan tätä promptia, jotta se on mahdollisimman hyvä. Näin. Nyt me ollaan saatu tehtyä täydellinen prompti ja voidaan valita seuraavaksi kielimalli. Mä valitsen tästä GPT-4 Minin. Tää on suositeltu malli suurimpaan osaan tarkoituksista. Toimii hyvin pienille ja keskisuurille datamäärille ja on luotettavaa. Sitten tietysti ulkoasu. Voidaan määrittää botille taustaväri, jossa voidaan käyttää liukuväriä. Siitä saa kivan touchin tähän bottiin. Voidaan laittaa vaikka tällainen moderni väriteema tuohon käyttöön. Voi myös vaihtoehtoisesti käyttää taustakuvaa, jos sellaisen haluaa tähän tuoda. Sitten chatbot-väri määrittää esimerkiksi botin laittamien viestejen sekä lähetysnapin taustavärin. Tähän kannattaa tuoda hieman eri värimaailmaa kuin taustaan, jotta se sitten erottuu sieltä taustasta varmasti. Voidaan tuoda vaikka tohon tommonen väri. Sitten voidaan muokata muita parametreja, siirtää botti vasempaan tai oikeaan alalaitaan sekä laittaa botille logo. Esikatselun kautta voidaan vähän saada osviittaa tästä botin ulkonäöstä. Toki todellinen botti saattaa hieman erota tästä esikatselusta, mutta näin helppoa se on. Nyt enää tallennetaan botti ja se on siinä. Ja näin. Täältä saadaan koodinpätkä,
joka voidaan sitten kopioida meidän nettisivuille ja saadaan botti 5 minuutissa toimintaa. Ja tältä tämä meidän botti nyt näyttää sitten käytännössä nettisivuille tuotuna. Hommaa omasi nyt www.chatbotguru.fi.